Joo, no niin. Ja me voidaan esitellä tää auto. Elikkä tää on 320 D E46. Ja koneena on M47. Ja kivepäin tää oli ajettu jossakin Helsingissä. Niin tuolla alatukivarsi on vähän vyäntynyt, mutta pikku juttuja. Se pitää laittaa kyllä kuntoon. Ja sitten mä vaihan tonne siellä on sellainen ei ehkä katsota tonne minkälaiset jousit mulla on tuolla, mutta sinne pitää laittaa jääkiekat väliin. Molemmille puolille jääkiekot väliin. Vähän tästä roikkuu tää kun pesin tuolta. Tämmönen tää sisältä. Väkit oli lauennut tosta. Tuolta, ton mä otin jo pois. Toi on nyt tolleen. Tämmönen piti laittaa tämmönen. No. Mikä tää on? Vittu. Penkin suoja. Niin piti laittaa kun työvaatteilla on, niin ettei mene nyt ihan paskaseksi. Kun tuossa toisessa on kyllä aika paskas kunnossa nuo etupenkit. Mutta itse asiassa. Mitä itse asiassa? Mikä se tommonen sana on? No niin, ei se mekin. Oli tämmönen tää on vaihdekeppinä on aika. Joo, sitten on kaikki tämmöstä. Joo. Tiisseli. Tai ei kai se kattoluukulla. Saksasta tää oli tuotu 08. Ja sitten tää on paikka maalailtu. En tiedä miksi. Yksi mätäpaikka tuolla on. Tuolla. Ja silleen. Tonne hienosti takas poikka. Tai joo, sitten on tommonen hieno. On muuten. Joo, ja sitten on tommonen. Ja suora putki on vedetty koko matkalta. Tai itse asiassa on siellä 2. Onko siellä kattia? En tiedä mikä se toinen on. Mutta joo. Paikka maalailtu. Tossa. Pikkujuttuja. Mitäs tähän pitäisi vielä sanoa? No tämmönen tää on, ei tässä oikein ihmeempää. Tämmönen. No vittu. Ja siistissä kunnossa. On, et ei oo pahassa kunnossa tosi suusta kunnossa. Mutta joo. Tää voisi olla kaupan. Mutta en mä tätä vielä hävitä. Et kyllä mä tän pidän nyt ehkä talven pidän. Tässä enkelilaissit, vai miten noita sanotaan, niin ne on laitettu ja tommosta. Tähän on vääntynyt noin, kun joskus oli pöllinyt tästä M-Sportin puskurin oli ollut tässä. No niin kai koittanut konepeltiin ja kiavaa tän väin. Näyttää vähän siltä, että on koittanut. Mutta ei kai tässä sitten muuta oikein oo. Tämmönen tää on. Joo. Ei tää kaunis oo silleen, että on tässä kaikkea pintaravastetta, mutta se on pientä. Sitten tuo toisella puolellakin on tää on siis, mä sanon tää, 320 on tää, sitten tuo toisella puolella on toi 316 ne. On tuolla, mä voisinkin näyttää. Siinä on 316 ne. Joo. Tääkin on maalo. Ei tästäkään pinnasta mikään kaunis tullut, mutta tämmönen tää on. Ja siellä on pikku bensakone 1.8. Tommosia löytyi tuolta öljypohjasta. En usko, että tommosia kuuluu olla. Noita ketjunlaahaimen palasia. Pitäis tonne tiivisten vaihteen ne ketjunlaahaimet ehkä. Mutta tämmönen tää on ja paljon mulla akku. No joo, kyllä se
vielä. Mutta tässä on tää. Näyttää takakontista tältä. Okei, ihmeempä. Kaiuttimi on laitettu ja... niin. Siinä on tämmönen ihme jääkaappi, minkä mä tänne laitan, mutta eipä sille... Asensin toi samana päivänä, kun tää hajosi tää auto, mutta no. Se on semmoista. Joo, ei kai tässä sen enempää oo. Mutta tämmönen pikku video tähän väliin.